kun sä tänne on. Hyvä, Hani. Hyvä. Reipas, tule. Hani tänne. Hani tänne. Tule. Se pelästy jotain. Hani, tule. Nyt se yrittää sieltä. Se oli kyllä hyvä reikki. Tule vaan. Oi, nyt se on ihan rimppakin. Oi, pieni. Oi, eikö se vähän pelkää? Katsotaan, haluatko se tulla. Moi Hani, me ollaan täällä. Kyllä Hanikin kovasti haluaisi tulla. Mut siellä on nyt vähän hankala maassa. Missä ollaan, Hani? Oi, miten söpö. Kuka siellä? Hienosti tulit jo, Hani. Heipas kyllä. Hieno Hani on. Hieno Hani on. Viedään Hani tänne ottaa. Jääks Hani sinne nyt varmasti? Jäätkö? Hani. Missä Hani on? Missä Hani on? Missä Hani on? Oi, pientä parkaa. Hani, tule. Hyvä tyttö, ihana. Oi, kuka se alkoi uimaan? Hani. Ei, se ui. Kato siitä päästä. Hyvä. Sattuuko kivet tassukoihin? Hyvä Hani, tule. Hani, hyppää. Siitä hyppää. Hyppää. Hyvä. Hienosti tulit. Hyvä Hani. Hieno tyttö olit siinä pieni. Missä ollaan? Missä Hani on? Se pitää kyllä nostaa alas täältä. Täältä sitten.